Tervetuloa takaisin, Alia. Isolationin pariin. Ja nyt te varmaan mietitte, että mitä se nyt tekee. Hän pelasi jo pelin läpi, mutta... Ja ennen kuin mä teen yhtään mitään muuta, niin... Äänet tuntuu olla vähän sairaan kovaa, mä en tiedä miksi. Niin, että siis tarina päästiin pääjuoni hienosti läpi. Täällä ei ekstrossia mitään. Päästiin läpi, mutta tässä on tämmönen sivupelikin, elikkä... Elikkä missä se nyt onkaan, siis okei. Okay. Joo, siis tää on tää mun emopeli, juu, mä tiiän. Start new game, ei. Elikkä siis... Crew expendable. Last survivor. And survivor mod. Siis tässä on se... Ellen Ripleyn pelaava. Siis tehtävä Nostromessa lisäosa, tai sen download-kontentti, mikä sijoittuu 15 vuotta aikaisemmin. Että mitä siellä Nostromuksessa kävi, ja se on nojaa siihen Alien 1 elokuvaan. Tää on mietin, että mikä se on näistä sitten. Onko se viimeinen elo jäänyt? Ei, mä luulen, että se on tää, koska joo, tää on joku Alienin joku kaappaus. Se ei tunnu liittyvään peliin. Tää on varmaan joku extra hard, eikö se on tää. Tapani mukaan pelataan helpolle. Joo, mä luulen, että se on tää. Aika varma, että se on tää. Pikaisesti meidän objektiivit tai jotain semmoista. Joo, se tää. We'll take our chances in the shuttle. Good. We're gonna need coolant for the air support system. Joo, se tää. No niin. Parker, I powered up the shuttle. Have you got those coolant tanks ready? We're doing it. Eli tämä siis sijoittuu Alien elokuvan loppuhetkin. Huomatkaa, että ääninäyttelijät taitaa olla sama ja dialogia taitaa olla suoraan elokuvasta copypasteja, en tiedä. Elikkä tää on todella lyhyt, noin vähän päälle 20 minuuttia johtuu pelityylistä. Nyt on avaruuspuku, eikä onks... Joo, tää taitaa ollakin se meidän pakokapseli heti suoraan. Eikä me nyt... Sorry, I'm coming, just be right there. Joo, tää näyttääkin aika paljon elokuvasta tuttua, tohon se meni se kissansa kai. Ehkä nää on niinku juuri lähdössä nyt pois täältä, joo, ne aivan oikein, mutta nyt sitten tuli tää viime hetken ongelma. Nyt mulla on tää sensitivity aika matalalla tässä ohjaimessa, pelaa Xbox-ohjaimella. Control sensitivity, juu. Olisiko nyt parempi? Nyt aika liukas, no joo, mä oon tää paljon parempi. Äsken se tuntuu olevan liian hidas, niin... Peleissä ei paljon. Olihan siinäkin elokuvaviittauksia, mutta tää on vahvasti elokuvaviitteinen. Ja tätä lisäosa kuulema pitäisi... Siis, tää lisäosa kuulema saa... Tää ei enää kuin pelatiin, jos luovutaan siten, että mulla ei pitäisi olla tämä, mutta mulla on näkyy, miksi? Tai miten? Jee, yeah, sorry. Alkupuheet pitää tehdä. Ja... Muistatte tän, että Lambert ei mennyt ohi, joten ne kuoli molemmat. Onks mun kartta? Jee, mun kartta. Ja Lambert hienosti fuck-uppasi tilanteen. Okei, ton ei päässyt siellä, vähän okei. Okay. Okei, mä kattelen, mitä mulla on valmiina. Eikö, onko mulla ase? Siis miten pääsen mun päävalikkoa tästä meestä? Eikö mulla ei medikitteen, voiko mä rakentaa? Okei, jos staffeja tarpeeksi, mutta tässä muuta yksi flairi. Diakkeri bensa ei kovin paljon, mutta tässä tarkoituksena onkin
Hiippailla, okei. Meillä ei muita aseita kuin tää vähän mietinkin. Mutta eipä siihen alieniin niin muuta tarvikkaan. Ja tässä ilmeisesti ei oo mitään muita vihoja kuin toi alien vaan. Ja on kokonaan, mutta se aukesi kuitenkin sen verran. Sen pääsin sisään. Joo. Tässä kannattaa kyllä kaikki kerätä ja tutkia, koska mä luulen, että se on ihan hyvä juttu. Okei, vieläkään saa tätä tehtyä. Joo, siis emopelissä me koko ajan niin huolestunut. Huolestunut niistä panoksista, että panokset loppuu. Okei, ilmeisesti muuta kuin alas. Mä luulen, että mun vauhilla tässä menee kyllä yli puoli tuntia tätä näppäimistä tässä tossa nyt tiellä. Ja tästä varmaan voi tulla kaksi videota tai yksi, katsotaan nyt. Lambert? Mikä mun hermut tässä? Riittää, kestää. Parker! Ollaan nyt jonkin verran opittu alienia väistelemään jo. Missä ne meidän sankarit on? Okei, mä voin rakentaa. Miten se teki se? Press to X to confirm. Ha, ei se kyllä tee sitä vaikka mä painoin. No, pitää yrittää pysyä hengissä. Tuo pelaa vähän ylivarovaisesti. Aha. Alueita kyllä jonkin verran, mutta no. Oh, jotenkin pärjätä. Ja sieltä se alieni. Hyvä liekkari bensa. Kuulosti olevan. Tärkeä varmaan tässä käytävässä, hui. Tää ruumit löytää. Mutta siinä se on. Se alien oli. Siis minne mun... Siis ihan tässä mä oon. Siis häh. Niinku oikein vähän eteenpäin. Onks mun taskulamppu? Sieltä se tulee. No. Käy lyhyitä burstoja. No täällä ne oli. Nyt mä sain sen keycardin. God. Oi paha, teki pahaa jälkeä. Alieni perkele. Tuhma alieni. Okei, mä näin sen oven kyllä äsken. Mietin, onko tässä save tallenteita ollenkaan. Paha, jos tää pitäisi yhteen putkeen pelaa. Tässä on varmaan jotain. Vai se tuli kivasti mun eteen. No tässä on varmaan jotain väliaikaista tallenteita kyllä. Mikä mä luulen, niin... Mikäköhän se ovi oli? Mikä se oli tuolla? Tuossa on ventti. Okei, se ventti on nää ventit aina oikoteitä. Ei tietenkään tällä kertaa, ei pääse sinne. Jostain syystä mua ei pelata niin paljon kuin yleensä. Okei, tuo on toinen ventti. Tuo tuli tuolta ylhäältä. Pääseekö mä takaisin sinne? Kun mä näin kuitenkin se oven, mikä oli lukossa. No se, mä luulen, että ei se täällä ylhää kyllä. Hei! Jos taisi olla tämä. Ah niin, mä mietin asiaa liikaa. Thank you. Thank you. Ei. Ois siis toiminutko?
Okei, ja mitä nytten? Access to Engineer Control Lockdown. Ilmeisessä on tämä huone. Onks tosiaan joku äänitallennin. Tai audio. Jep. Ei siinä solike. Luvat. Initiated also emerging destruction system. Okei, okay, ketä alkaa ihan heti tällä tuhoamissysteemillä. Ja toinen on... Vaikuttaa olevan matkaa jonkin verran. Mä oikeesti voin rakentaa. Okei, okay, nyt mä voin rakentaa. Okei, okay, mut puuttaisiko jotain selvästi. Okei, okay, mun puuttuu selvästi jotain, että mä en voi... Okei, okay, joo. Medikitte, ihan hyvä olla. Viila. Okei, okay, no päästään näin tunneliin. Eiks mulla taskulamppu oikeesti? Ilmeisesti ei ole. Ja mä en ole varma pelaaks, mut on... Crew Extendable. Eikä miehistö uhrattavissa, koska se ei varsinaisesti ole tarinaa enää. Tai näitä lisää haasteita lähinnä. Luultavasti. Katsotaan nyt. Ja mä oon myös tämänkin kattonut, mutta ne, jotka se elokuva on nähnyt, kyllä tietää kyllä, mitä tässä tapahtuu. Tietenkin. Peliversiona. Jääköhän tänne päin. Enkä niitä facehuggereita ei tarvii nyt varo. Okei, mä... Varmaan oltiin tuolla äsken, joo. Sori, että mä kattelen tätä karttaa niin paljon, että mä oon niin tottunut siihen. Siis häh? Eiks tää auennukkaan vai? No ei, aha, okei. Eikö mä olin niinku menossa tonne alas? Selvä. Okei, tietysti on tuo. Okei, no ehkä saa sitä tän käytän tossa keskellä. Ja nyt ei tää tunnu lakaavan tossa kartassa, mä en tiedä. Tässäkin pelissä tuntuu, että tämä muistoja ei riitä. Nyt tuossa näyttää, kun ovi olevan tuossa vasemmalla ihan kohta. Joo, siis mä oon 6 gigaa muistia, mutta tuntuu, että no niin pänässä, että tässä koneelle ei riitä mikään. Okei, tuossa on kulmassa. Ai niin, joo, nyt katsotaan mieleen. Joo, mä oon kattonut tämän lisäosan tai tämän. Yhden kerran ei tuu heti mieleen. Se oli vissi aika lailla silloin, kun tää peli oltiin julkaistu tai jotain semmoista. Yeah, I know. Okei, siis tossa toiseen seinämällä, onks tässä joku audio on? Siinä se on. Tarkoitin se lukko siis. No, tuu tänne, alien. Hitto. No, ei tää kuollu vielä. Leveri alas. Alien. Ups. Kato, pääsinhän mä siitä. Aukes vähän hitaasti. Okei, se siellä narisessa vasta auki. Okei, mä luulet mun tässä kudes tarvi olla niin varovainen, koska tää on vain tää lyhyt sessio. Ahaa, siis mitä? Landing... No mikä tää sit oli? Hangar. Siis mä menisin täällä. Se alue jatkuu, kun ineiset aina pitää päästä tonne. Ahaa, okei okay, joo. Tää on aika selvä. Eiks tässä oo tallennuspisteitä oikeesti? Tää kyllä tulee... Mielenkiintoista, jos ei tässä ole tallennuspisteitä ollenkaan, että
Onko tää pelko sit siinä, että no ei se nyt hirveä pitkä matka. Jännitys siinä, että tallennuspisteitä. Onko pakko tässä ihan varmaan jotain väliaikaista checkpointta, jolla musta tuntuu, että tää hissi ei kulje minnekään. Tuossa on ventti. Luulette sinne. Jep. Okei, joo, ja tää ventti yhdistää tuohon käytävän tuolle, on päässyt. Tää joo. Ja mitäs nämä muut pikkuhuoneet siellä on? Siinä olisi landing room, preparation ja select engineer. Ei tarviiks niihin mennä ollenkaan. Elokuvassa oli 10 minuuttia aikaa pommin räjäytyksen alta pois ja 5 minuuttia aikaa purkaa pommi tai perua. Joo, vissi joo, niin aikaa perua räjäytys ja Ripley sen teki, mutta se jatkoi siitä huolimatta countdownia. Okei, vaan mennään sinne, meidän pitää mennä. Ja tässä hieman hermostuttaa se, kun ei tiiä. Pakko tässä joku checkpoint-systeemi olla. Kun se ei oo save-pisteitä. Okei, nyt siis on aika suora. Mä katson tätä karttaa, se rikkoa tunnia, mä tiiän, mutta kun... Mä nyt vaan on tämmönen. Että mä tykkään katsoa karttaa, mä olin tottunut siihen. Okei. Okei, not yet. Okei, eli tänne päin. Onko se nyt toi ovi sitten vai? Tai mikä toi nyt onkaan? Ei vieläkään. Mä en tota käyttele hirveästi. Jotkut pelaajat käyttää ihan liikaakin tota noin. Mä en. Tossa olisi ventti taas. Scrappia. Okei, no on mistä jotain näitä pakoreittejä ja piiloreitteitä, oikurteita. Onko se tuo nyt? No niin, nyt taitaa olla aika lähellä. Mitä Ripleykin sanoi, juu. Se on tuon huoneen keskellä. Venttiin, ja tuonne vissiin pääsee kai kahteen reittiä. Mikä luulen, niin... Jee, liian kribersa. Okei. Valmistellaan itse tuhosysteemiä. Eiks nää vääntää 4 kertaa? Ahaa, muista tämän laitteen elokuvasta. Ja pääkampanjan lopussa on tässä taas. Elikkä taas nää 4 juttuja tästä. Ja, no tää varmaan tulee kyllä putkeen pelattu. Eli tässä kohtaa se alien ei voi meitä yllättää, kun tässä on ihan mahdotonta. Tai mistä minä tiedän. Joo, 2 vielä. Ja tässä vaiheessa tää on pikkusen kuumottama. Niin, niin kuin hieman vaan. This is it. Yeah, I know. Okay, just nyt. Danger. The emergency disrupt system is now... Voi sama ääni kuin elokuvassa. The ship will detonate in T-minus 5 minutes. Okay, I can do this. 5 minuuttia. Elokuvassa oli 10 minuuttia. Tuo jääkäriks aika jatkuvastuttu. Pelikö se takaisin vaan tuonne? Taas ihan varma. Mitä reittiä? Mä en tiedä, onko se oikeasti 5 minuuttia vai
kuvitteellisesti 5 minuuttia. Vai onks tää skriptattu? Ja oikopolku, pitääks mun oikeesti mennä koko matka? Ja minä nää ventit vielä. Luulisin, että tässä olisi joku... Okei. Okay. Eikä tässä kyllä tuntuu olevan niinku oikeesti tää... Restart checkpoint. No, mä varmaan kyllä... Kohta tuun toteamaan, onkinhan tässä joku tallennussysteemi sitten. Okei, tää taas on nyt huono idea. Hemmetti, miten pääsen pois täältä? Tässä on todella tyhmä idea tulla tänne ventti. Nyt vissiin mä oon vaan niinku päinvastaisella puolella, jep. Sinne meni yli minuutti hukkaan ja turhaan. Meillä on mahis vielä. Okei, okay, nyt mä oletin ihan lukossa, että pääsen tätä käytävää pitkin. Hitto. Aa. Hitto. Ei nyt se hokee sitä runoa, mikä tuli kanssa elokuvassa. Mä en tiedä, miksei se käyttä sitä helttiä. Aika lähellä. Itto! Itto! Mä luulen, että se ei ketään muita. No, mistäköhän me jatketaan? No, aika aika ei loppunut. No, okei. Okay. Aika olennaista sitä tuosta. Vittu. No, ainakin mä tiiän nyt, miten tässä mennä. Okei. Okay. Eikä nyt... Nyt siis seurataan käytävää pitkin aikaa. Okei, mä luulen vaan, että nyt mä vaan katselen käytävää. Hitto, liian myöhään. Tai siis, no, vähän liian myöhään. Ehkä... Joo, mutta siis mä oon käyttää tätä... Miksi sä suostut tätä... energiaa siis käyttämään? No nyt. Eikä nyt... Vittu! Taas se oli tossa. Läki, läki. Okei, sitä kuulostaa syllättää viimeksi se joku... Mä en tiedä, oliko se... Ei, no ei se Weishakkeri kyllä ollut, mutta... Mä en tiedä, oliko se alien sitten siellä. Mä en varmaan mitä noi... oliot, jotka vetää mut ylös, ja kai nekin alien sitten. Hyvä, tässä alkaa luuttaa, kun ei ole mitään luuttamisessa. Tällä kertaa se ei yllätä meitä. No niin, täytyy päästä pitämällä. No niin, melkein siellä. Almost there. Noni, nyt taas nähdään meidät. Jep, hittoo. So close.
Mä en tiiä, vedäks mä offscreenille tohon kohtaan. Joo, mä taidan tehdä, niin tässä tulee turhaa pitkitystä. Te nyt näette, että mä en tossa. Jatketaan siitä kohta. Okei, ja nyt ollaan tässä taas. Taisin tehdä viimeisen virhe, että mä juoksin. Nyt se taas oli venttiilis, toivottavasti se ei nähnyt mun. Okei, nyt pääsin tänne ylös. Toi pieni käppäily tosta. Vittu tää rikkinäinen ovi. Tässä on mennä nytte. Really? Danger. No going. The emergency disrupt system is now activated. Oh, going back. The ship will detonate in T minus 3 minutes. Ahaa, aika nyt se meni. Ja mä en tiedä mikä siinä oli äsken. Mitä se sai noin 2 minuuttia vai? Okei, okay. Luulet mä nyt selvisi. Mut ei nyt juosta varmaan vuoksi. Luulet se alien ei tänne kyllä pääsee, näyttää taas olla tässä. Mä en sano vielä mitään. Se pelastuskapseli näkyy. No niin, hienosti. Don't try anything. Vensaikeli ja ruhtinasta jäljellä. Mitä nyt tää pitää tehdä? Aha, ja oliks tää nyt tässä? Pitäis olla. Mä sanoin, että tää on lyhyt. Joo. Final report of the commercial starship Nostromo. Third officer reporting. The other members of the crew. Kane, Lambert, Parker, Brett, Ash and Captain Dallas are dead. Cargo and ship destroyed. I should reach the frontier in about 6 weeks. With a little luck, the network will pick me up. This is Ripley. Last survivor of the Nostromo. Signing off. Signing off. No niin, ja siinä oli koko tarina nyt. Be a good girl. I love you. Koko tarina kokonaisuudessa. Joo, eikö se taisi olla siinä. Aika lyhyt ja kyllä tossa nyt kuoli pari kertaa. Se yksi kuolema ja siinä lopussa johtui siitä, että mä oon juoksemaan. Joo, ei tässä varmaan muuta. Ainakaan tää. Jep, se oli siinä, se ei lyhyt. Katsotaan nyt pelaaks mitä toista, mikä tää nyt onkaan tää. Tää Crew Extendable. Ainakin se tulee sitten ensi kerralla ja tämä. Joo, tämähän siis varmaan emopeli uudelleen huippu vaikealle. Ilmeisesti tässä, mä en tiedä, onko semmonen sääntö, että panoksia kaikkia aika vähän ja tallentaa voi vain 2 kertaa. No, tää katsotaan nyt pelataanko tää vielä, mutta tää nyt oli tässä ja me nähdään ensi kerralla. Moro.